geologiasta. Olen 17 vuotta vanha. Valitsin tulla vaihto-oppilaaksi Suomeen, koska täällä on upea luonto, kivoja ihmisiä ja tosi hyvä rockbändiä. Päätökseni tulla Suomeen vaikutti myös se, että olin 2 vuotta sitten ystäväni kanssa lomalla Suomessa. Silloin rakastuin Suomeen. Tykkään tosi paljon käydä koulua Sylissä. Täällä on mukavia opettajia ja oppilaita. Koulun käymisestä tekee vieläkin mukavampaa suomalainen koulujärjestelmä. On hienoa, että Suomen lukioissa voi itse valita kurssit, joille haluaa mennä. Pidän Porista, koska täällä on enemmän kauppoja kuin kotikaupungissani ja se on muutenkin isompi kaupunki. Ihmiset Porissa ovat yleensä ystävällisiä, mutta joskus hieman ujoja ja hiljaisia. Ennen asuin Porissa, mutta sitten vaihdoin perhettä ja nyt asun Luvialla. Luvia on tosi kaunis paikka, paljon luontoa ja meri lähellä. Se on kuitenkin aika pieni kylä, joten on kiva, että voin käydä joka päivä Porissa ja tavata enemmän ihmisiä. Olen saanut Suomessa paljon uusia kokemuksia, hyviä ja huonoja. Joistakin ongelmista huolimatta olen iloinen, että tulin vaihto-oppilaaksi tänne. Sain täältä elinikäisiä ystäviä ja ihana isäntäperheen. Olen kokemuksien kautta oppinut paljon itsestäni ja olen vuoden aikana itsenäistynyt paljon. Pian vaihto-oppilasvuoteni on lopussa ja tiedän, että tulen kaipaamaan Suomea ihan hirveästi. Toivon, että jonakin päivänä voin vielä asua Suomessa. Hyvää kesää kaikille!